Aivan mielettömän mukavaa perjantai-alkuiltaa, hyvät radiosti Kiekko-radion kuuntelijat. Se on semmoinen tilanne, että risut ja männyn kävyt alta pois. Nyt se alkaa, nimittäin liigakausi 2015-2016. Kuuntelet Radio Cityn Kiekko-radiota ja erityisen lämmin tervetuloa kaikille teille sinne taajuuksille. Se on Juuso Almgren tässä morjesta. Seuraavat 3 tuntia kanssanne. Sen jälkeen totta kai jälkiperit perinteisesti birrassa, mutta ei mennä asioiden edelle. Vajaa tunnin kuluttua kiekko täällä kisapuistossa tippuu historiallisen odotetun ja varmasti kiihkeän Saipa KK-ottelun alkamisen merkiksi, mutta ennen sitä käydään kuitenkin läpi, mihin tällä kaudella oikein ollaan menossa, ja tässä seuraava tunnin sisään vastauksia näihin kysymyksiin tulee antamaan päävalmentaja Pekka Tirkkonen sekä Saipan toimitusjohtaja Riku Kallioniemi. Kuuntelet siis Radio Cityn Kiekko-radion ensimmäistä lähetystä täältä kisapuistosta, ja kuten varmasti jo tiedättekin, niin Saipan otteluselostukset kuuluvat nyt jatkossa tältä taajuudelta. Taajuus on 106,5 MHz tai sitten nettiradiosta radiocity.fi kautta kiekko. Muistutan tässä ennen ottelun alkua, käykää osallistumassa avausmaaliveikkaukseen sekä lopputulosveikkaukseen ennen jokaista Saipan matsia Radio Cityn nettisivuilla, ja sieltä sitten voi voittaa lippuja näihin Saipan kotipeleihin. Isoa tarinaa aletaan kohta kirjoittamaan, ja nyt ruvetaan syventymään siihen ensimmäisen vieraani kanssa. Pitkän linjana Saipa-fani Juha Sairanen, joka edustaa sekä Saimaan Keltamustat ry:tä että sitten villimiehiä. Morjesta vaan, Juha. Terve Juuso. Tosi mukava homma. Pyysit minut tänne paikalle. Pitää nyt ottaa tähän alkuun tämmönen, että tämähän on sun ihan ensimmäinen liigaselostus. No joo, siis Radio Cityn taajuudella. Radio Cityn taajuudella, kyllä. Ja päätit ottaa ensimmäiseksi vieraaksi Sairasen Luumäeltä. Siis olen käsittämättömän otettu tästä kunniasta. Terveisiä isälle ja äitille vaan. Ja ei mitään, eteenpäin. Olet ehdottomasti, Juha, ansainnut sen. Sä oot pitkän linjan Saipa-fani. Ja kohta alkaa ottelu Kouvolan KK:ta vastaan. Ihan hetken jo tämmöistä nähnyt. Mitkä on päällimmäiset fiilikset? Tää merkitsee todella paljon. Siis on sellaisia nuorena poikana muistoja Saipa ja KK:n kohtaamisista. Jarmo Myllyksen älyttömän korkeat avaukset, mitä ei aikaisemmin oltu nähty. Molemmissa kaupungeissa paljon ihmisiä hallissa. Luumäellä syntyneenä, niin siinä keskellä periaatteessa kasvaneena, niin onhan tää ihan mahtava juttu, että saatiin KK-liiga. Nimenomaan. Ja se on näkynyt myöskin kannattajien toiminnassa puolin ja toisin, että ei ole aloitettu mitään vihan kierrettä, vaan päinvastoin positiivisesti puolin ja toisin otettu sitten toiset vastaan. 25 vuotta tätä odotettu, ja tuntuu, että niin kuin tuossa tuli jo mainittu, että Lappeenrannassa fanit, Kouvolassa fanit, kaikki on niin täpinöissään tällä hetkellä, että mitä kohta päästään näkemään. Mutta eikö se niin pidä tehdäkin, että pitää ottaa niin kuin avosylin vastaan fair play hengessä niin tuolla kentällä kuin sitten kentän ulkopuolella? Ehdottomasti. Tässä on positiivista nokittelua ollut puolin ja toisin, ja volyymi on pikkuhiljaa noussut, mitä lähemmäs peliä ollaan tultu, että tänään tulee olemaan maagisen hieno tapahtuma kisapuistossa. No nythän tiedetään, että Saipalla on hyvin iskukykyinen joukkue ja terve joukkue tähän alkavaan kauteen. Mainittavaa menestystä ei ole mitalien muodossa tullut ikuisuuksiin. Siitä ainokaisesta on jo mennyt aika pitkä tovi, ja jotenkin nyt tuntuu, että tällä kaudella meillä olisi mahdollisuudet saavuttaa vaikka mitä. Miten sä, Juha, ennakoit ja minkälaista ennakointia fanien keskuudessa tähän kauteen on nyt asetettu? Löökvistin Samin kanssa juttelin ennen peliä ja sanoin hänelle vaan, että pitäkää hauskaa, se riittää minulle. Näyttäkää siltä, että teillä on hauskaa siellä kentällä, niin silloin te tuutte menemään pitkälle, ja tää on mun resepti. Luotto on todella kova. Okei, hei, nyt tulee semmonen kysymys, mitä mä oon aina halunnut kysyä faneilta. Juha, miten faniryhmän puheenjohtajisto päätetään? Onko se niin, että aina ennen kautta juodaan pullot jalopiimää ja lähdetään ottamaan vähän Kukkulan kuningasta, joka viimeisenä siellä seisoo, niin saa sitten istua ylälauteilla koko loppukauden? Vai mikä tää proseduuri on, että miten voi päästä niin kun Saimaan Keltamustin puheenjohtajistoon? No, miehän en enää ole yhdistyksen toimihenkilönä mukana, mutta että sehän ei tarkoita sitä, etteikö voisi tuolla seisomakatsomun päädyssä olla tietynlaisena henkisenä liiderinä. Se on varmaan pitkäjänteinen työ siinä, missä niin kuin kaikessa muussakin. Siellä ollaan vuosia. Tässä juuri 8-vuotis syntymäpäiviä vietettiin tämän Villimiehet kannattajayhteisön kanssa, niin se tulos rupeaa pikkuhiljaa näkymään tuolla seisomakatsomossa, ja se tulosta tullaan näkemään tänään ennen peliä
aika hienon taideteoksen muodossa. Ahaa, siitä tuli pikku tiiseri. Kerrotaan siitä sitten lisää kun nähdään, mutta näin se menee. Omilla näytöillä myöskin faniporkeissa sitten niitä titteleitä ansaitaan ja kannuksia. Sullahan on muun muassa, jos mä muistan oikein, niin myös Villimiesten ja Saipan tatuoinnit. Joo, molemmista käsistä löytyy. Ei siinä muuta. Niin, ei siinä muuta. Se kertoo omaa tarinaa riittävästi. No hei, miten KK tänään kaatui ja mitä veikkaat lopputulokseksi? Kyllähän KK lyö sekä kentällä että katsomossa jäärakoon. Lopputulosta on todella huono veikkaamaan, mutta että ensimmäisen 10 aikana tämä matsi ratkaistaan. Sieltä tulee sellainen pyörremyrsky tuolta Saipan pukukopista, että oksat pois omenapuusta, sanoi Saapron Ville. No niin, hei, kiitoksia paljon. Siinä on hyvä lopettaa Juha Sairanen alias Kuha Saimaan Keltamustista ja Villimiehistä. En pidättele sua enempää, sun pitää mennä pommin varmasti tonne kaiteelle laittamaan vähän rytmiryhmää kasaan ja mitä ilmeisemmin jotain muutakin. Ei muuta kuin laittakahan tuolla kaide raikumaan. Laitetaan, pidä Juuso Keltamusta lippu korkealla. Ei olisi paljon parempaa miestä tähän erotaulun saappaisiin kyllä saada kuin äijän, että kyllä tulee olemaan hieno tarina tällä kaudella. Lämmin kiitos siitä. Me jatketaan täällä Radio City Kiekkoradiosta kisapuistosta kohta, kun tänne koppiin saadaan seuraavaksi Saipan päävalmentaja Pekka Tirkkonen.